Moro! Moro! Ja tämä kyseinen video on minun elämäni historiassa tälle kanavalle ensimmäinen video, minkä minä tulen uploadamaan tälle kanavalle. Ja tämä on siis aloitusvlogi vai miksi tätä voisikin sanoa. Ensimmäinen vlogi, aloitusvlogi ja sama. Ja meikäläinen ajatteli tässä nyt vähän kertoa itsestäni näitä juttuja. Että meikäläinen on 14V, vaikka ehkä siltä ihan kuulostakaan. Mä en tiedä miksi, mutta olen omastakin mielestä aika helari. En voi sille mitään. Eli siis, aloitin tänään, siis today, 8. luokan. Tänään oli ensimmäinen päivä. Ja se ensimmäinen päivä, se on mukavin päivä koko kouluvuodesta, koska koulupäivä kestää vain yhteen, eli 4 tuntia. 2 tuntia vähemmän, mitä normaalisti meillä kestää yläasteella ainakin joka päivä. Ja niin, koulupäivä meni ihan hyvin. Viimeisellä tunnilla oli joku Jumalan saarna. Ja mikä siinä? Bussilla himaa. Mä voisin kertoa semmoisen pienen storin tästä näin, kun meikäläinen meni aamulla ihan normaalisti bussipysäkille. Ja nykyisinhän täältä pikkukylästä lähtee sinne toiseen vähän isompaan kylään 2 bussia. Ja meillä ei olisi tullut Vilmaan tai mihinkään mitään tiedotetta, että ketkä menee mihin bussiin, mitä tapahtuu ja blä blä blä. No sit meikäläinen odotti siellä ja mä menin eka bussiin tietenkin, mikä sieltä tuli, kun ei ollut vielä bussikortteja. Bussikuskit ei tiennyt, että ketä pitää tulla siihen bussiin ja minne bussiin pitää kenenkin mennä. Ja no meikäläinenhän menee sit sinne ja sit siihen bussiin, missä mä menin, niin siihen bussiin alettiin sit koulussa jakaa niitä bussikortteja. Ja sit mä ihmettelin, että miksi vitus mä en saanut bussikorttia, mut sitten mä kysyin, että missä mun bussikortti on. Kun mähän kuulin tällä bussilla, mihin tää bussikortti tarvitaan. Ja sit meidän luokanvalvoja oli sillä, että joo, sun täytyy mennä Reksin kanssa vähän juttele, kun en mäkään tiedä. Mä en tiedä näistä asioista mitään. No sitten mä käppäilin sinne Reksin luokse. No siellä se kertoi, että joo, sun täytyy mennä sille toiselle bussille, eli sä oot kulkenut väärällä bussilla, mut ei sit mitään tullut. Mä en sit saanut bussikorttia ja menin sitten, tai tästä lähtien menen sitten eri bussilla aina ja mikäs siinä, 8. luokka, aika monet entiset 8-laiset on kertonut mulle, että ehkä varmastikin rankin luokka koko yläasteesta. Juu, tällaista on kuullut, mutta mikäs siinä? Juu, mä asun pikkukylässä, niin kuin saatoitte kuulla, ja no mä en oikein tiedä, kun en mä kyllä usko, että kauhean moni tietää tätä paikkaa, mutta silti kyllä mä jossain vaiheessa voin kertoa, että mikä tämän paikan nimi on, niinku, ja ei tästä lähistöllä mun tietääkseni ketään, tai mun kavereista, tai mitään niinku harrasta vlogaamista, YouTubettamista, tai mitään vastaavaa, tai joo, jotain CS-klippejä tekee, mutta itekin pelailen CS, mutta en oo pelannut paljon vielä oon ihan aloittelija siinä, mulla on joku 170 tuntia, et yhdellä meidän luokkalaisella on semmonen 2000 tuntia, ja se on tietenkin sitten paras rankki varmaan mitä koko pelistä löytyy, että Global Elite varmaan vai oliko se Supreme, meikäläinen itse vasta Gold Nova 3. Mutta mulla, tai niinku koko ajan nousen rankissa, mulla ei oo edes 66 voittoa. Joo, mutta ei CS:stä sen enempää. Mutta tää kanava niinku, tänne tulee haasteita, vlogeja, pelivideoita, ihan mitä vaan mitä te toivotte. Tai no ei nyt tietenkään ihan mitä vaan, mutta kyllä te tajutte, että jos te ehdotatte haasteen, mä saatan jopa tehdä sen. Jos te haluatte, että mä pelaan jotain peliä, tai no niin, kun oikeastaan mä pystyn tekemään vielä pelivideot silleen, kun mun kone ei oikein pyöritä mitään muuta kuin CS ja
pari muuta peliä ja sit kun pistää vielä OBSin päälle, niin se FPS oikein ei hyvä, mutta ensi vuonna meikä tilaa, tai no jouluna, en mä tiedä. Sitten kun mulla on massia, meikäläinen tilaa uuden koneen, jolla pyörii pelit ja pensselit ja kaikki, OBSit ja kaikki, niin sit tulee kuule pelivideoa tämänkin vuoden edestä. Mutta se ei ole pääpointti. Meikäläinen tekee vlogeja siihen asti. Koneessa kyllä riittää tehot uppia näitä videoita, mutta joo. Että niin, meikäläinen sitten. En tiedä kuin useasti alan uppailemaan näitä videoita, koska jos mulla ei tule mitään subaajia, niin mitä vitun järkeä näitä on tehdä, että jos löydätte mun kanavan, niin te voitte ihan hyvin kertoa kaverillenne, jakaa tätä videota eteenpäin, ja siten, että mulle saatais vaikka alkuun semmoista 20 subia, niin sitten voisi tapahtua jotain niinku, jos tässä on alkutaso, ja jos yksi subi nostaa sitä tämän verran, eli siis 20 subi voisi olla jossain tässä. No heittelee aika paljon tossa jossain. Eli kun päästään tähän tasolle, suunnilleen, niin tulee vähän, no en mä tiedä paljon, vai niin, joku vähän spesiaalimpi video, esimerkiksi My Day, Room Setup, joku whatever, ehdottelkaa, jos te koskaan tuutte löytää tämän kanavan, mutta joo, katsotaan jos nähdään enää. Moi moi!